Naviin kasti! Suoraan lautasen yli! Voi kaasuplaneetta, se ei vieläkään toimi oikein! Voinko auttaa jotenkin, Rami? Ei kiitti, Kekko. Olen kohta valmis. Ole kuin kotonasi, äläkä koske mihinkään. Hyvä on, Rami. En koske mihinkään. Istan arvan tuonne, koskematta mihinkään. Rami, voisiko sulla nenä liina? Koska mä... Ei mitään. Mikä on kai triangulaatio sensoreissa? Mitä luulet, Kosti? Näyttää loogiselta, Kapu. Au! Miten menee, Rami? Oikein hienosti, Kekko. Hetkonen, tässä se vika onkin. Onks pesäpallo tosiaan Suomen kansallislaji? No, luulisin, Kekko. Miksi ymmärti tämän soittaa? Ota selvä. Kymmentikko laulalla. En tiedä. Paperimäärällä leikkiminen aika hauskaa. Mm-hmm. Kekko, onks sä taas sähännyt koodauskoreni kanssa? Ei, en minä! Haukut vää ja puita!